Eiku, joo, tosta vuokrataan kamat. Joo. Sitten me heitetään tuota sinistä pitki. Joo. Tonne. Tänne. Joo. Paljon sit tulee matkaa? Me puhutaan 6 kilometristä, mutta voi olla 12kin. Ja sä sanoit, että tulee laittaa mulle sukset kiinni, mutta kuule veli, on kiinni jo. On se on jo. Juu, juu. Kato, tää ollaan ammattilaiset liikenteessä. Mites sujuu? Ei suju. Tällä kertaa etsit ajaa mun päälle. Eikä sä ajat mun päälle, mä kaaduin sun eteen. Ei, sä ajat mun päälle. Ei, kato video. Kato sä video. Mikä hyvä. Niitäkään. 6 kilometriä takana pysähdyttiin tällaiseen kahvilaan juomaan jotain. Kuka täällä? Moi. Moi. Laitettiin just makaronilaatikko uuniin. Näkyyköhän se tässä? Ja sitten tehtiin tällainen perussalaatti. Sitten vielä juustorasteet. Tämä on koko 500 grammaa. Oho, oli vähän yli. Laitetaan koko kato toi 500 grammaa. Niin. Vitsi, mulla on jalat ihan sairaan kipeät tosta hiihtämisestä. Huomenna varmaan ei sitten kohti kävellä. Tai pakkohan se on. Meillä on itse asiassa huomenna täysi rinnepäivä. 8 tuntia pelkkää laskua. Meidän makaronilaatikko on valmis. Noni, let's play. Sitten, Uuno. Lähdetäänkö Leija iltalenkille? Lähdetäänkö? Tuppa alas. Se ei päivällä ole ihan. No se vähänkin kummas vieläkin. Eiks saa? No niin. Ui tuisto! Miten sun on noin syystyy? Mistä sun kamera on perseessä? Hyvää huomenta aamupalaa. Sitten lähdetään rinteeseen. Laitetaan vielä vaatteet kuivumaan ennen kuin lähdetään. Onneksi meillä on täällä tää kuivauskaappi, niin saa nopeasti kuivat. Lähdetään hakemaan ennen rinteeseen menoa Matti myöhäiselle vielä villasukat. Villasukat, joo. Villasukki ei löytynyt. Itse asiassa löytyi, mutta ei hävittäisi matkan varrella. Niin, varmaan joskus sitten me pakattiin kaikki tuli jätesäkkeihin, kun lähdettiin tänne. Joo. 10 eri pussia, kaikki eri tavalla. Varmaan jostain ruokakassassa mun sukat. Ostettiin Markukselle lauta kokeiluun. Katsotaan, jos se on hyvä, niin sitten tullaan ostaa se. Jesse osti itselleen se sauvat ja mä ostin itselleni monon. Miltä tuntuu Markus lauta? Tuntuu oikeesti tosi hyvältä. Huomenna voisi mennä noihin punaisiin mäkiin. Ollaan nyt harjoiteltu näissä sinisissä tänään. Tultiin Sivakkaan syömään perinteiset hampurilaisateriat ja minttukaakaut. Au, menee mun päin. Vau, mikä näköala. Lähdetään käymään Turkussa. Takas rinteessä. Mä en tiedä, näkyykö tästä nyt mitään. Josta salkku kanssa. Salkku? Me käytiin tota niin, Markus tykkäs tosta sen laudasta tosi paljon, kun oltiin rinteessä, niin käytiin nyt ostaa se. Ja sit ostettiin Markukselle vielä salkku. Nyt lähdetään lämmittää sauna. Sauna ja tota sitten. Saunamaa ja sitten sakka. Joo. Rakas poikaseni, niin mitä ajattelit syödä? En mä tiedä, se oli beef. Mikä sarja? Queen of South. Queen of South. Markus tulee vähän jäljessä. Mä oon kattonut sen sarjan jo. Mä oon neloskaudessa. Jonkun aikaa sitten. Mä odotan kans vitosta. Tota, niin. Ei siinä on jo. Ei kun siis kutosta mä odotan. Joo, se on ihan sairaan hyvä. Jesse otti itsellensä poron käristyksen. Mä otettiin Markuksen kanssa pihvit. Sitten vielä jälkkäriksi leipäjuustoa ja lakkahilloa. Markuksella on paikat ihan jumissa tuon laskettelun jälkeen. Se vissiin kaatui vähän. Totani, hyppyrissä ja sain iskat kipeäksi, yritti mennä tuohon pötkölleen. Hei, täällä on kamera päällä! Markukselle vähän opettaa. Noniin. Abislangi. Bensuleikkarislangi. Mennään katsomaan missä leiviä.
Moi! Terve! Moikka! Joo. No menkää nyt sisälle. Me varattiin illalle ratsastus. Me lähdetään muutamaksi tunniksi nyt tonne metsää hevosten kanssa. Saa nähdä, miten onnistuu. Mä oon kerran elämässäni Kap Verdellä ratsastanut. Niin ei oo silleen kokemusta, mutta tosi kiva lähteä. Ja voi, Jessillekin löytyi hevonen. Siis se raja oli 95 kiloa, Jesse painaa vähän yli 100 kiloa, niin ne soitti takaisin ja varmisti, että siellä on hevonen. Se on kuin norjalaisen kylmäverisen. Tässä on tää meidän tän vuoden vuokramökki. Tää on ihan superkiva. Täällä on meidän vessa. Täällä on kaksi suihkua ja sauna. Meillä on täällä myös kiva takka. Ja tuolla kerrossa on vielä vessa ja pari makkaria. Sitten tällainen oleskelutila, jossa on telkkari ja pleikkari, niin Markuskin voi sitten pelata siellä. Tää muistuttaa vähän tota meidän viime vuoden mökkiä, joka meillä oli. Oli tuota niin vuokralla. Sitten lähdetään Huukkiin syömään. Jäi. Mökkiin syömään sijaan korvaa. Tässä on meidän seurueen alkupalat. Meillä on täällä vaikka ja mitä. Mut uutuuksena aurajuustopalat. Näitä on kehuttu tosi paljon. Nää lähtee testiin. Sitten meillä on täällä patattiranskalaisia, vihannestippejä, cheddar. Oliko sitä cheddar? Jes, mikä tää oli? Cheddar jalapenoja. Ja mozzarella tikkuja. Jesse otti itsellensä poroburgerin. Ja mä otin itselleni whipsit. Ja Markus otti itsellensä Huukin siivet. 25 kappaletta saa nähdä jaksetta syödä. Siinä on aika paljon. Mitä sä kokkaat siellä, Krista? Mä teen sun mä en oo koskaan tehnyt blinejä. Hyvää huomenta YouTube-kanssa. Me olemme lähdössä tänään ensimmäistä kertaa Skatpaikille. Markushan on herännyt tänään vasta joskus 12 aikaa. Suoraan sängystä voi leipää kylmänä autoa ja pyörän selkää. Kyllä. Tuomista läpeen äidät. Ei itse asiassa oo. Markus veti jo ensimmäiset lipat. Tää on vähän vaikea tehdä maastas ajaa. Eikö sinä jäädä puuhuita? Suoraan naamaa tuli toi oksa. Tuolla on Markus. Krista pääsi jo ylös. Tultiin vähän eri reittiin takas. Mutta katsotaan, Markus sanoi, että tuota mäkeä ei pääse ylös kaatumatta. Let's try. Tuut näkemään, kuinka mama hoitaa. Mitä mä sanoin? Tällaista ollaan maahan lyötynä.